Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. 3 askelta fiksuun hankintaan. Kilpailutuksesta on muodostunut lähes synonyymi hankinnalle. Varsinaista kilpailutusta tärkeämpää on kuitenkin panostaa valmisteluun, vuoropuheluun ja toimittajasuhteen hoitamiseen. Katsotaan 3 kohtaa, miksi näin toimiminen on kaikkien etu. 1. Valmistelu on hankinnan tärkein vaihe. Kannattaa ensin selvittää hankintatarve, tarkastella markkinoita ja keskustella potentiaalisten tarjoajien kanssa, sillä hyvän valmistelun pohjalta laadittuun tarjouspyyntöön yritykset voivat helposti tarjota osaamistaan. Tällöin saatuja tarjouksia voidaan vertailla tasapuolisesti ja valita tarpeisiin sopivin sekä kustannustehokkain vaihtoehto. 2. Hankintojen jakaminen osiin hyödyttää kaikkia. Hankintaa ajatellaan usein yhtenä isona kokonaisuutena. Silloin rajataan suuri määrä pieniä ja keskisuuria yrityksiä pois tarjouskilpailusta ja niiden erityisosaaminen jää hyödyntämättä. Parhaimmillaan osiin jaettu hankinta antaa piristysruiskeen alueen elinvoimalle ja jättää osan hankintaan käytetyistä varoista lähialueen hyödyksi. Tämä taas synnyttää uusia innovaatioita, työpaikkoja sekä lisää taloudellista hyvinvointia ja verotuloja. 3. Hankinta on tilaajan ja toimittajan yhteistyötä yhteisten päämäärien saavuttamiseksi. Onnistuneen hankinnan edellytys on jatkuva vuoropuhelu. Yrityksiltä saatava ajantasainen tieto auttaa hankinnan suunnittelussa. Yhteydenpito yrittäjiin kertoo vastaavasti heille, miten tuotteita ja palveluita kannattaa kehittää. Vuoropuhelu ei myöskään pääty hankinnan toteuttamiseen, vaan jatkuu edelleen kohti seuraavia hankintoja. Tilaamalla viisaasti saat enemmän. Katso lisää hankinta-asiamies.fi.